Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun pitäisi saada itteni nyt tästä sohvalta pois lojumasta tonne pihalle oikeasti hommiin. Ja tämän kerran elämäni palanen on puuttuva palanen. Nimittäin kohta puuttuvat polttopuut. Eli tuolla on nyt pöllejä mulla ton liiterin vieressä ja pitäisi lähteä pilkkurihommiin. Tervetuloa mukaan. Tässäpä olisi mun seuraava työmaa. Nämä pöllit saada pilkkeeksi. Tuolta pitäisi kaivella toi pilkkuri ja tuossa on häkki, mihin ne saisi laitettua. Nämä on kaadettu tuosta Lammen rannalta viime talvena sinne jäälle. Kun olisin ollut viisas ja ahkera, niin mä olisin keväällä nää tehnyt tuohon jo kuivumaan. Mutta en ollut viisas enkä ahkera, niin nythän tää työmaa on tässä edessä. Ei ku hommi. Tossakin monta kertaa jo tippu puukalikka jaloille, mutta sainpa joku aika sitten upouudet turvakärkikengät ja työhousutkin, niin kylläpä on hyvä patsastella. Eipä nimittäin tuntunut missään, kun puu tippu varpaille. Näillä on hyvä tehdä töitä. Pitkälle ihmiselle kohtuullisen kökkötyöasento seisaaltaan kyllä tässä tätä hommaa tehdä. On mulla ollut joskus tässä tommonen pöllyn alla. Pitänee varmaan kehitellä tähänkin vielä jotakin. Ja siinä sitä työasentoa sitten riittääkin, kun mä nostelen noita isoja pöllejä tohon pilkkurin päälle. Ja siitä kuuluu karsea ääni. Mä en tiedä, onko se yhtään normaalia, että tommonen ääni kuuluu. Vai onko siinä, pitäisikö tähän lisäillä jotakin voiteluaineita tai muita. Ei mitään hajua. Varmaan työstän tätä siihen asti, kun tää menee rikki. Mutta eipä tässä muutakaan osaa tehdä. Mutta jatketaan hommaa. Onko se niin, että näiden uusien pilkkeiden pitäisi 2 kesää kuivaa tuossa ennen kuin ne on sitten käyttövalmiita? Nyt tässä toissa viikolla tyhjensin tuon häkin tänne puuliiteriin. Mutta kun talveöyryitä takkaa ja ympäri vuoden saunaa, niin eihän nämä mitenkään riitä 8 vuotta nämä puut. Mutta sitten pitää käydä vierailemassa iskän ja äitin puuvarastolla varmaan, jos on puupula tulossa. Mutta jospa nää nyt jonkun aikaa riittäisi. Tossa pilkkomisen lomassa tossa kattelin, että kun on muutama kuivunut puu, noinkin pitäisi kaataa. Ja täällä olisi kyllä muutenkin kaiken näköistä joutopuuta kaadettavaksi. Mä tekis mieli hirveästi ostaa itse moottorisaha. Mutta tää on vähän arassa paikkaa, koska se mökin kulma on tossa nimittäin aika lähellä. Tohonhan ne pitäisi kaataa, mutta mun tuurilla ne menee jonnekin ihan muualle. Mutta ainakin tietysti
katkoa pystyisi itse. Tottahan mä perhepiiristä saan kyllä kaatamiseen puunkaattoapua, mutta olisi kiva jotain tehdä itsekin. No pikkusen tosta väheni puut. Tää on tämän päivän saldo ja huomenna lissee. Palataan, moi moi!